Tervetuloa uutta YouTube-sarjaa nimeltä Fucked Up Life Testo Timo. Tässä sarjassa me kuvataan tätä mun elämää, kaikkea tätä tyhmää ylipäätään, mitä mä mun elämän aikana teen. Tänään me hypätään lentokoneesta alas, tietenkin laskuvarjon kanssa, tandem-hyppynä, toivottavasti laskuvarjo aukeaa. Ja kuvataan tätä koko kokemus, eli kuvataan tämä fiiliksi, kertoo miltä tuntuu ennen hyppyä, hypyn aikana ja hypyn jälkeen. Kumpikaan meistä ei hypännyt, eli tänään mulla hyppukaverina on Henkka. Henkka on etuliitteeltään hurja Henkka. Henkka tekee hurjaa asioita. Henkka tutustuu muissakin jaksoissa tässä sarjassa. 12 kiloa mä joudun pudottaa painoa tuota hommaa varten. Mä olin 115 kiloa tuossa vähän aikaa sitten, niin nyt mä oon semmonen 103 kiloinen ruipelo. Mutta kokemus tää on, tänään pääsee syömään ja juomaan. Tästä tulee varmaan aika kova fiilis, niin me lähdetään varmaan radalle tästä seuraavaksi sitten. Seuraavaksi sitten. No niin, onko tosta? Kävää tossa sen verran vaan, että taivutetaan vähän tota lattialle sitä asentoa, että se jää myöskin. Lähdetään sieltä koneesta, tai ollaan lähes ulospäin koneesta. Siinä vaiheessa, kun mennään siihen lattialle, niin pistäkää siinä vaiheessa kädet rinnalle. Älkää ottako mistään kiinni. Koska jos te otatte jostain kiinni ja katsotte lentävän lentokoneen avonaiset ovesta ulos, niin se käsi ihan jää siihen sitten kiinni ja meidän pitää purra ranteesta tehdä, että me saadaan sen irti siellä. Niin pistäkää suosioon kädet rinnalle jo siinä vaiheessa, kun lähdetään sinne ovelle päin. Mennään lattialle. Siitähän könnytään siihen hyvin lyhyt matka, mutta könnytään siihen ovelle päin, niin antakaa jalkojen mennä ulos siitä oven reunasta. Me tuennetään teidät kokonaan sinne ulkopuolelle ovesta, niin siinä vaiheessa pystytte ottaa taivutukseen. Eli sitten kun teidän peppu ei ole enää siellä koneessa, ja kädet rinnalla, niin siinä vaiheessa työnnätte lantio hyvin eteen. Jalat sinne koneen alle. Voitte kuvitella, että varmaan voi ottaa. Oho, mä rikon. No, ei sen mitään merkki. Eikä. Se housu, niin otatko mä teille itse pesua? Ei. No eikö ne jotenkin yhtä osa jännittää vielä? No, katsotaan miten se kehittyy. Kyllä se varmasti, sitä mä ootan tässä. Jännittääkö sua? En mä tiedä, mulla on samaa. Mulla on yksi tai kaksi. Se varmaan konkretisoituu vasta siihen. Varmaan sit sen lentokoneessa. Tippuu alas. Niin. Ei kun jos mä alan kitisen, niin älä kuuntele. Ei kun älä kuuntele, se on menossa. Joo niin. Siitä on aina odottava. No niin. No, 90 paljon jännittää. Yksi. Oikein yksi. Rehellinen yksi. Siis mä luulen, että mä jännitti enemmän tuossa, kun me katsotaan, muut hyppäsi. Nyt jotenkin, mulla on turvallinen olo, mulla on kumminkin kypärä päässä, ei voi käydä kuinkaan. Ja kaikki haalannet, kaikki löytyy. Hanskatkin löytyy, jos ei laskuvarin aukea, niin nää varmaan pelastaa viimeiset. Ja lasit. Ja lasit säkeekin sitten viimeiset hetkensä. Haukakaan. Joo, mutta ei kyllä vielä ei oikein jännitä. Ehkä alkaa enemmänkin fiiliksissä. Tää alkaa vähän fiilistää. Joo, okei. Se rinkula on tänne. Hengittäminen on ihan hyvä. Ei kun mä en saa henkeä, tää menee liian tiukalla. Kuoletit, että saa happea. Mutta hyvät on fiilikset. Jännitys aika alhaalla, fiilis korkealla. Katsotaan se jännäkakka iskee tuolla lentokoneessa sitten, kun tuuli asuu naamaan.
kilsaa ylöspäin vielä, kun päästään ulos. On tää makeet. Mikä fiilis? Tosi hyvä, tosi hyvä. Rupesko missään vaiheessa jännittää? Siis kun mä näin, että mun kaveri jännitti ihan saatanasti, niin sit mua alkoi jännittää. Sit kun me oltiin siinä ovella, niin siitä mulla iski kuin 0-100. Et ei mua niin. Sen lentokone, se ei ennen tätä. Mut sit kun jos ite pitänyt hyppää, niin kyllä mulla olisi kestänyt varmaan aika pitkään se. Ehkä se olisi jäänyt tekemättä, mutta tää on aika helppo. Ei tarvii kun olla kyydissä ja nauttia kaikesta ja ihan uskomaton kokemus. Asiaa. Onneksi olkoon ekastaan. Kiitos, kiitokset sulle. Kiitos. Nyt hypättä. Nyt on hypättä. Oli siisti. Oli siisti. Vittu se 4 sekkaa, kun sä irtuit sit koneesta, niin se tuntui kyllä ihan sairaalle. Kun se lähti, se vum, mä heidät meni ihan... Ei, siis se tuntui vaan siltä, että se tiput ehkä 1 tai 2 sekuntia, sit se pysähtyi. Jep. Sit se meni varmaan sit maksimivauhtiin. Jep. Siis ei oo kiihtyvyyden. Siis mä sanoin, että se... Mä mentiin naama edellä siinä. Se aluksi lähti, mä mentiin naama edellä, mä menin ihan niinku sen kanssa. Ja sit yhtäkkiä se tasaantui vaan. Oli kyllä aivan huikea kokemus. Voin sanoa, että eka 4 sekuntia, kun hyppäsi lentokoneesta, niin sitä hetkeä ei kyllä ikin tule unohtaa. Se oli kyllä semmoinen tunne, että se täytyy kokea jokaisen. Täällä Malmilla, te olette vikaa vuotta täällä toiminnassa, eikö näin? No niinhän ne uhkailee, että vuodenvaihteessa loppuu. Niin, eli nyt vielä, jos jotain vähänkin kiinnostaa, tai tuli fiiliksi tässä videossa, skyexperience.fi, linkki löytyy alhaalta. Täällä on erinomaiset hyppymestarit, nämä on ammattilaisia, ihan helvetin turvallista. Sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin olla kyydissä. Sun ei itse edes tarvitse hypätä, koska Niklas tönäsi pois sieltä koneesta. Ja ihan uskomaton fiilis, mä oon ihan täpinöissä nyt. Nyt on hyvä lähteä tästä syömään ja radalle, koska mä oon tiputtunut 2 kiloa tätä varten. Ja nyt on nälkä, nyt on fiilistä, nyt on kaikki adrenaliinin verossa niin paljon, että tulkaa ehdottomasti kokeilemaan. Linkki löytyy biosta. Kiitos ja kuittaus.